Ampumahiihto kasvattaa suosiotaan, eikä ihme. Kilpailut ovat jännittäviä alusta loppuun. Ampumisen ja hiihdon yhdistelmä on varsin kiehtova paketti. No, mä tykkään ampumahiihdosta, kun se on sellaista, että niinku se pelkkä hiihto ei ratkaise, vaan siis siinä on niin paljon kaikkea muutakin, että siinä on niinku taito ja sitten se fyysinen puoli. Että se on niinku niin monipuolista. Ampumahiihto on Keski-Euroopassa suosituin talvilaji, joka kerää valtavat katsojamäärät kisapaikoille ja televisioiden ääreen. Ampumahiihto on huippulaji, koska siinä pystyy vetämään itseänsä todella tiukalle ja pääsee harrastamaan kahta lajia, että pääsee ampumaan, ja mikä on erittäin vaikeaa, varsinkin hengästyneenä ja suuressa kilpailutilanteessa yleisö kannustaessa. On kyllä vaikeaa ja sitten pääsee tosiaan laittamaan itseänsä todella tiukille siinä hiihto-osuuksilla ja kilpailee ihan mies vastaan. Ja ampumahiihdossa hiihdetään vapaalla hiihtotavalla ja ammutaan pienoiskiväärillä eli 22 kaliberin aseella 50 metrin matkalta. Tähtäimenä käytetään diopteritähtäimiä, eli tähtäimiä, jotka koostuvat kahdesta osasta, etu- ja takatähtäimestä. Tämä on 22 kaliberinen pienoiskivääri, että tässä on tähtäimet ja lumiläpät ja sitten lukko ja lipas laitetaan täältä. Ja paukut menee siis tänne ja sitten liipasin, mistä sitten vedetään. Viiden panoksen lippaita on yksi jokaista ampumakertaa varten. Ne kulkevat mukana aseen tukkiin kiinnitettynä. Ase ladataan ampumapaikalla. Viestikilpailussa on lisäksi käytettävissä 3 varapatruunaa. Ne ladataan yksitellen. Tuun ampumapaikalla tämmöisiä väliä tuuliviirit kautta. Taulu on varmasti virittynyt. On kaikki urheilijan omalla vastuulla, että kaikki jo toimii. Sitten sä avaat lumiläpän. Sitten sä tulet matolle, menet polvilles. Avaat pyssyn pois. Avaat lippaan pois. Pidät sen koteloon, otat uuden lippaan sieltä, otat asennolla, otat käsiremmin, hauisremmin kiinni, otat asennon näin ja sitten lataat ja sitten aina tähtäät keskelle. Ampumahiihdossa ammutaan makuuasennosta ja pystyasennosta. Matka on aina 50 metriä. Pystyasennossa maalin halkaisija on 11,5 senttiä ja makuuasennosta vain 4,5 senttiä. Maali on pieni, mutta osumisen makuun pääsee harjoittelemalla aika nopeasti. Mä muistaakseni heti ekan kesän jälkeen pystyn jälkeen kyllä ammuin jo jotain nollia kisoissa, mutta siis ei se vieläkään onnistu aina, että pitää vielä pitkään reenata. Alle 15-vuotiailla ase odottaa aina ampumapaikalla tai telineessä. Sitä vanhemmat kuljettavat asetta mukanaan. Toiminta ampumapaikalla on kuitenkin aivan samanlaista. Ensin pitää muistaa, että minkälainen se keli on ollut siinä kohistuksessa. Ja sitten jos se eroaa siinä kisasuorituksessa, niin se pitää ottaa huomioon. Voi niin kuin siirtää tähtäimiä ylös, alas, oikealle, vasemmalle tai sitten ampuen niin sanotusti ennakkoon, että niin kuin tähtää ohi. Ase voi myös koristella oman näköisekseen. Siinä on vähän iskä saanut maalailla. No, tässä on varmaan se, että ei voi ennakkoon tietää, että miten kilpailussa käy, että siinä on niin ammunta tärkeässä roolissa. Ja totta kai pitää lujaakin hiihtää, mutta kyllä se täällä penkalla ratkee se kilpailu yleensä. Ampumahiihdon voi aloittaa todella nuorena, mutta mukaan pääsee hyvin vaikka aikuisenakin. Iässä ei oikeastaan ole mitään väliä, kunhan on suunnilleen sen ikäinen, että on tarpeeksi pituutta ja voimaa pitää tuota asetta. Elikkä semmoinen 10 vuoden ikä on ihan hyvä, että sen alapuolella ei kannata ihan vielä aloittaa. Ja ei ole, yläraja ei oikeastaan ole, eli meidän lajiin tulee paljon hiihtotaustaisia ja sitten tämmöisiä ihan keskiäänkin ylittäneitä, joilla on joskus nuorempana ehkä ollut joku tausta, että on harrastanut ehkä hiihtoa tai jossain, että on joskus ampumahiihto on ollut kosketuksissa kymmeniä vuosia aikaisemmin ja tullaan sitten kokeilemaan, että ei, kyllä ihan kaikki pystyy tulla mukaan lajiin. Ampumahiihdossa on tietenkin tärkeää noudattaa tarkasti turvallisuusmääräyksiä. Niiden opettelu aloitetaan heti harrastamisen alussa, jotta toiminta onnistuu turvallisesti myös rasituksen ja jännittävän kilpailutilanteen aikana. Nuorille järjestetään esimerkiksi kouluissa tutustumistilaisuuksia, joissa käytetään ekoasetta. Kokeilut ovat olleet erittäin suosittuja iloisia tapahtumia. No mun mielestä kyllä niin kuin, siis aika lähelle pääsee meidän lajia ja kaikki on kyllä tykännyt tosi paljon, että pääsee kokeilemaan meidän varsinkin tuota ammuntapuolta ja sitten yhdistetään vähän hiihtoa. Eli
meillä on ekoaseet käytössä. Et on aika lailla samanlaiset kuin meidän pienoiskiväärit ja pääsee niinku tutustumaan siihen, että millaista se ampuminen oikeasti on, kun yhdistetään tuommoinen fyysinen laji siihen lisäksi. Ampumahiihdossa kilpaillaan SM-tasolla pääasiassa 5 erilaisella kilpailumuodolla. Jokaisessa kilpailumuodossa pääsee nauttimaan ainutlaatuisesta yhdistelmästä hiihtoa ja ammuntaa. No mä tykkään ampumahiihdosta ihan sen takia, koska musta se on tosi monipuolinen laji ja siinä on hirveän monta eri osa-aluetta, joka voi, jos voi onnistua ja voi mennä myös pieleen. Hyvä sohvi! Ampumahiihdossa harjoitellaan ja kisaillaan ympäri vuotta. Kun ei ole lunta, niin juostaa. Lajia voi myös harrastaa kaikkialla Suomessa. Katso lähin seurasi Ampumahiihtoliiton sivuilta, ota yhteyttä ja lähde kokeilemaan.